Hurrikaani TV aamujäällä Anssi Löfman. Mitkä on näin aamun fiilikset? No, hyvä fiilikset, että pelipäivä ja oma kasvattajaseuratus vastaan, niin kyllä tässä hyvät fiilikset on, että porukalla hyvä aamu jää veetty ja illa peli ootellessa. Tosiaan olet jo viime kauden pelasit Jypissä ja tällä kaudella jo kolmas kohtaaminen Saipan kanssa. Vieläkö on erilaista fiilistä kohdata nimenomaan juuri lappeenrantalaiset? No ei siinä mitään sen ihmeempää, että sama se on ketä vastaan siinä pelaa, että hyvillä fiiliksillä taas tänään lähdetään, että ei siinä enää sen kummempaa mitä perhosin vatsassa on, että ihan normaalisti voi lähteä peli valmiin. Millä aseella Saipa kaatuu tänään? No kyllä se meidän oma peli siinä on, että liikettä ja pelataan viisikkona tiiviisti, niin kyllä sitä kautta niin pystytään viemään sitä peliä ja sitä lähdetään tänään hakemaan. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitoksia.